Hei, hei, hei. Nyt ootte valinnut ihan oikean kanavan. Sillä tänään tutustutaan vähän tämän vempeleen eli harmonikan sielun elämään ja anatomiaan. Tässä on itsekin lapsena tullut soiteltua yhtä sun toista soitinta. Ja kun oli soittanut huilua ja viulua, niin ajattelin, että miksei tämäkin voisi sitten sujua. Mutta kun kuuli siitä, että kun tätä soitita vedetään toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan, niin jokaisesta näppäimestä, mitä kojusta löytyy, niin tulee eri ääni. Esimerkiksi näin. Ja siinä pohti, että onpas vaikeaa ja ihan mahdotonta. Ja tähän on varmaan moni muukin törmännyt. Mutta pakko se on myöntää, että ajan kanssa niin sitä pikkuhiljaa siihen niin kuin korva tarttuu ja ymmärtää, että miten tämä peli oikein toimii. Ja kun asia vihkiintyy, niin se alkaakin yhtäkkiä sujua. Ja aloittelijoille, niin kuin itsellenikin, niin on hyväksi vinkiksi myös se, että tässä pääsee jo ihan muutamalla näppäimellä soittamaan ihan semmoisia jopa haastavan kuuloisia melodioita. Eli kun ottaa käyttöön esimerkiksi tältä puolelta, niin nämä 3, niin niillä saa jo semmoista vaikeilta kuulostavaa musiikkia, aika se on yksinkertaista, kun käytetään vaan tosiaan 3 eri näppäintä, eikä mennä tämän toiselle riville ollenkaan. Siellä kun menee B- ja F-duurit sitten, niin voi mennä sitten haastavasti sekaisinkin. Mutta tosiaan 3 pääsee alkuun ja tälläkin puolella on 6 ihan ylimääräistä turhaa nappulaa. Eli jo näillä 2 pääsee melodioihin niin kuin soittamaan hyvät passot sinne taustalle. Esimerkiksi näin. Aika jytkeetä. Mutta tosiaan, niin näytänpäs tästä yhden pikkasen melodian pätkän, miten tällä soittimella niin päästään pistämään mukavat karkevat pystyyn. Ei muuta kuin tango lattialle kaikki marssi. Tästä tulee ihan hyvää sävellystä siihen sekaan. Kiitos ja ensi kerralla sitten tutustutaan säkkipilliin. Kyllä on tulossa pitkä kesä.